Moi, mä oon Tume ja mä haluan niitä tyttöjä vieläkin. Tai ainahan me halutaan tyttöjä tai poikia, ihan sama. Jotain lämpöä kaivataan kuitenkin. Ja silleen niinku tehdä toisen elämästä parempaa, sen takia me ollaan täällä. Tänään pitäisi etsiä jotain semmoista, mikä voisi vähän auttaa tähän pulmaan. Tiedättekö mikä yhdistää suomalaisuutta ja siipiä? Oh! Suomalaisuutta ja siipiä yhdistää mäkihyppy. Paras poikaystävä on semmonen, joka saa tytön pään pilviin. Meillä on teoria hallussa, mutta miten tää homma käytännössä menee? Lähdetään ottaa selvää. Moi! Moi! Tume. Olga. Tultiin mäkihyppäämään. Mikä on homman nimi? Lasketaan tosta noin alastuloa ja harjoitellaan siinä ihan perusjuttuja. Homma alkoi sillä, että käytiin pistämässä kammat päälle. Nyt mä oon niinku valmis lähteä. Joo. Sitten mennään tohon ulos. Okei, mennään. Mentiin tohon mäen niinku siihen alastulon kohdalle treenaamaan sitä laskeutumista vai lähtemistä. Noniin! Noniin, miltä se näytti? Hyvältähän se näytti ekaksi laskussa. Seuraavalla kerralla vaan muistat pitää kädet täällä takana koko ajan. Okei, vielä mennään. Ai. Sitten mentiin semmoseen minimäkeen hyppäämään ja treenaamaan just niitä asentoja ja miten pitää tulla alas ja miten ei pidä tulla alas. No niin, ootte valmiina Suomen kansa? Täältä tulee uusi. Mitä niitä on niitä? Ei oikein telemarkki onnistunut. Kokeillaan! Sitten kun oltiin hypätty pari kertaa siinä pienessä mäessä, niin mentiin siihen vähän vähemmän pienempään mäkeen. Mutta... Noniin, eiköhän sit mennä tuohon 15 Joo, käydään heittää tää alta pois, tämän takiahan me täällä ollaan. Ai, se on meno nyt. Se vaan meni niinku jossain 2 sekunnissa ja enhän mä varmaan hypännyt edes puolta metriä, mut siis eihän sillä ole mitään väliä. Se tuntui hyvältä, se oli mageet mun mielestä. Ja sun mielipide, sillä ei ole mitään väliä. Sä oot siellä jossain koneella istumassa, mä oon täällä laskeen mäkiä. Mä vähän kaaduin siinä ekan kerran, mutta hyvä ettei antanut periksi ja kävin hyppäämässä toisen hypyn, joka meni täysin nappiin, vaikka itse sanonkin. Nyt en edes kaatunut siinä läntin kohdalla. Noniin, siihen on hyvä lopettaa. Hei, kiitos paljon, tää oli huikea kokemus. Joo, kiitos. Tervetuloa uudelleen. Joo, se nähdään sitten. Mäkihyppy. Se vois kyllä luokitella silleen niinku suomalaisimmaksi lajiksi ikinä. Yksi niistä ainakin. Jääkiekon rinnalla. Se vaan kuuluu suomalaisuuteen. Se kuuluu Suomeen. Mäkihyppy. Ja aina kun on pilvissä, niin pitää myös jossain vaiheessa tulla alas. Mut ei mitään hätää, nimittäin alhaalla meitä odottaa Mimmi-mittari! No, tässä on vähän silleen, että tie on pitkä ja kivinen. Jos osaa, niin saa mimmei. Mut jos ei oikein osaa, niin kannattaa vielä treenaa vähän ennen kuin menee näyttämään kenellekään yhtään mitään. Ja sitten olisi vielä lopuksi tämmönen tyttömäinen hikimittari. No, vois sanoa silleen, että tää on vähän tämmönen talvinen harrastus ja on vähän pakkasta. Niin ei siis silleen sitä hikeä hirveästi jää kuitenkaan tuohon kehoon. Ja muutenkin se puku on niin sairaan nopea ja ergonominen, että se kaikki hiki se vaan katoaa jonnekin.